Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. Hyvää huomenta, Antti. Tänään on iso päivä. Meillä on 6 asuntonäyttöä saman päivän aikana. Huomenta. Kyllä, 6 näyttöä on aika paljon. Mutta Helsingissä asuntoa täytyy etsiä nopeasti ja tehokkaasti. Mitä asuntonäyttö oikein tarkoittaa? Onko se sama kuin esittely? Aivan, hyvä kysymys. Asuntonäyttö tarkoittaa hetkeä, jolloin vuokranantaja avaa asunnon oven ja hakijat voivat tulla katsomaan sitä. Selvä. Eli me menemme sisälle ja kävelemme huoneissa ja sitten päätämme, tykkäämmekö siitä vai emme. Juuri näin. Ja jos asunto tuntuu hyvältä, silloin täytetään hakemus. Hakemus on lomake, jolla pyytää asuntoa itselleen. Antti, minä olen vähän hermostunut. En ole koskaan etsinyt vuokra-asuntoa Suomessa. Ei tarvitse jännittää liikaa. Minä olen mukana koko päivän. Sinä voit kysyä minulta mitä tahansa suomeksi tai puhua suoraan vuokranantajalle, miten itse haluat. Kiitos. Minä haluan kokeilla puhua itse. Vaikka teen virheitä, niin opin parhaiten. Hyvä asenne. Suomalaiset vuokranantajat arvostavat sitä, kun hakija puhuu suomea, vaikka ei aivan täydellisesti. Mihin aikaan ensimmäinen näyttö alkaa? 0,5 tunnin päästä. Se on Kalliossa. Vain muutaman pysäkin päässä täältä. Meidän kannattaa lähteä pian. Selvä. Minä pesen kupin nopeasti ja otan takin. Onko minulla aikaa vielä laittaa tukka? Sinun tukkasi on jo ihan kunnossa. Mutta ota mukaan kynä, muistivihko ja henkilökortti. Vuokranantajat kysyvät usein nimeä ja yhteystietoja. Selvä. Kynä, muistivihko ja henkilökortti. Olen valmis. Lähdetään etsimään meidän ensimmäistä yhteistä kotia. Lähdetään. Tänään on pitkä päivä, mutta toivottavasti illalla meillä on yksi hyvä vaihtoehto käsissä. Hyvää päivää. Olen Anna Lumi. Tulin katsomaan tätä asuntoa. Hei, tervetuloa. Olkaa hyvä, tulkaa sisälle. Asunto on noin 54, 2 huonetta ja keittiö. Voi. Ikkunat ovat todella isot. Ja täällä on tosi valoisaa. Kyllä, tämä talo on rakennettu yli 100 vuotta sitten. Vanhoissa taloissa on usein korkeat katot ja isot ikkunat. Saanko kysyä, kuinka paljon vuokra on kuukaudessa? Vuokra on noin 1 000 € kuukaudessa ja siihen päälle tulee vielä vesimaksu. Sähkö pitää maksaa erikseen. Anteeksi, mitä vesimaksu tarkoittaa? En tunne tuota sanaa. Vesimaksu tarkoittaa rahaa, jonka maksat vedenkäytöstä. Esimerkiksi suihku, vessa ja keittiön hana. Yleensä se on muutama euro kuukaudessa per henkilö. Ymmärrän. Eli vesimaksu on erikseen vuokrasta.
Aivan. Ja tässä asunnossa on yksi tärkeä asia, jonka teidän täytyy tietää. Mikä asia se on? Tämä asunto kuuluu taloyhtiöön, jolla on tiukat säännöt. Taloyhtiön hallituksen pitää hyväksyä jokainen uusi vuokralainen erikseen. Taloyhtiö. Mikä se on? Taloyhtiö tarkoittaa kaikkien asuntojen omistajien ryhmää samassa rakennuksessa. He päättävät yhdessä talon asioista. Kuinka kauan tämä hyväksyminen yleensä kestää? Valitettavasti tällä hetkellä noin 6 kuukautta. Hakemuksia on paljon ja hallitus kokoontuu vain harvoin. 6 kuukautta. Voi ei. Asunto on todella kaunis, mutta odotusaika on meille liian pitkä. Ymmärrän hyvin. Onnea matkaan asunnon etsimiseen. Toivottavasti löydätte sopivan pian. Tervetuloa. Tämä on yksiö. Noin 28 neliötä. Sopii hyvin 1 tai 2 ihmiselle. Kiitos. Saanko kysyä muutaman kysymyksen vuokrasta ja sopimuksesta? Tietysti. Kysykää vapaasti. Kuinka paljon takuuvuokra on? Antti kertoi minulle, että se on tärkeä asia Suomessa. Takuuvuokra on 1 kuukauden vuokra. Se maksetaan etukäteen omalle pankkitilille ja se palautetaan kokonaan, jos asunto on kunnossa, kun muutat pois. Ymmärrän. Eli takuuvuokra tarkoittaa rahaa, joka odottaa pankissa varmuuden vuoksi. Juuri niin. Hyvin selitetty. Onko tässä asunnossa vastike erikseen? Vai sisältyykö se vuokraan? Vastike sisältyy vuokraan. Te maksatte vain vuokran ja sähkön. Vesi sisältyy myös. Anteeksi, mikä on vastike? En ole kuullut sitä sanaa aikaisemmin. Vastike on taloyhtiön maksu. Sillä maksetaan esimerkiksi talon korjauksia, siivousta ja yhteisiä tiloja. Yleensä omistaja maksaa sen. Selvä. Vastike on siis vähän erilainen kuin vuokra. Juuri niin. Vuokra maksetaan suoraan minulle. Vastike menee taloyhtiölle. Ne ovat eri maksuja eri tahoille. Asunto on kyllä aika pieni. Ja ikkuna on vain 1. Täällä ei tule paljon valoa. Se on totta. Ikkuna on pihan puolella, joten huone on hieman hämärä. Mutta vuokra on edullinen ja sijainti on hyvä. Kuinka pitkä vuokrasopimus olisi? Vuokrasopimus on toistaiseksi voimassa oleva. Se tarkoittaa, että sopimuksella ei ole päättymispäivää, mutta voitte irtisanoa sen 1 kuukauden varoajalla. Tällainen sopimus on myös yleisin muoto Suomessa. Kiitos paljon kaikista vastauksista. Me mietimme tätä ja palaamme asiaan tänään illalla. Selvä. Yhteystietoni löytyvät ilmoituksesta. Mukavaa päivänjatkoa.
Voi. Katso tätä parveketta. Täältä näkyy puita ja kattoja. Tämä on uskomatonta. Kyllä. Sijainti on todella ainutlaatuinen täällä Töölössä. Kauppa on lähellä ja kävelymatka keskustaan on lyhyt. Keittiö on uusi. Kylpyhuone on remontoitu. Ja olohuone on tilava. Kuinka monta hakijaa tällä asunnolla on jo? Tällä kohteella on tähän mennessä 43 hakijaa. Hakija tarkoittaa ihmistä, joka haluaa vuokrata tämän asunnon. Ja näyttö jatkuu vielä 2 tuntia. 43 hakijaa. Yhteen asuntoon. Valitettavasti kyllä. Helsingin keskustassa hyvät asunnot saavat aina paljon hakemuksia. Se on aivan normaalia. Mutta meillä on aina vain yksi mahdollisuus saada se. Voiko meidän hakemus edes erottua niin suuresta joukosta? Kyllä se voi. Vuokranantaja katsoo aina hakijoiden taustaa ja työtilannetta. Vakaa tulo ja rauhallinen elämäntilanne auttavat paljon. Minusta tuntuu, että emme saa tätä asuntoa. Minä jo melkein rakastan tätä. Se sattuu enemmän, jos saamme ein. Ymmärrän sen tunteen. Mutta jos ette hae, vastaus on varmasti ei. Hakemuksen lähettäminen ei sido mihinkään. Olet oikeassa. Yritetään. Mutta minä yritän olla toivomatta liikaa. Tässä on yhteystietoni. Hakemuksen voi täyttää verkossa tänään iltapäivän aikana. Linkki löytyy ilmoituksesta. Kiitos paljon. Kiitos ajastanne. Antti, minun pääni on jo täynnä uusia sanoja. Voitko selittää minulle yhteenvedon näistä asioista? Tietysti. Tehdään se rauhassa, niin sinä muistat ne paremmin. Mikä ero on kerrostalolla ja rivitalolla? Olen kuullut molemmat sanat tänään. Kerrostalo on iso rakennus, jossa on monta kerrosta ja monta asuntoa päällekkäin. Rivitalo on matala talo, jossa asunnot ovat vierekkäin maan tasolla. Ymmärrän. Eli kerrostalossa naapurit asuvat ylä- ja alapuolella. Ja rivitalossa naapurit asuvat seinän takana. Aivan oikein. Hyvin selitetty. Entä mitä tarkoittaa hissitalo? Näin tuon sanan yhdessä ilmoituksessa. Hissitalo on yksinkertaisesti kerrostalo, jossa on hissi. Suomessa vanhoissa pienissä taloissa ei aina ole hissiä, ja se on tärkeä asia mainita. Onko Suomessa paljon taloja ilman hissiä? Yllättävän paljon. Vanhat Helsingin keskustan talot on rakennettu 100 vuotta sitten, ja silloin hissejä ei aina ollut. Hyvä tietää. Antti, miksi Helsingissä on niin paljon kilpailua asunnoista? Helsinki kasvaa nopeasti, ja monet muuttavat tänne työn tai opiskelun takia. Mutta uusia asuntoja rakennetaan hitaammin kuin ihmiset muuttavat sisään.
Onko helpompi löytää asunto kauempana keskustasta? Kyllä on. Esimerkiksi Itä-Helsingissä, Vantaalla tai Espoossa on enemmän valinnanvaraa. Sijainti vaikuttaa myös hintaan. Mitä sijainti oikein tarkoittaa? Onko se sama kuin osoite? Melkäin. Sijainti tarkoittaa paikkaa kartalla, eli missä päin kaupunkia asunto on. Osoite on tarkempi tieto, kuten kadun nimi ja talon numero. Selvä. Sijainti on iso kuva. Osoite on tarkka piste. Juuri näin. Sinä opit todella nopeasti, Anna Lumi. Kiitos. Mutta minulla on jano ja nälkä. Voimmeko pysähtyä hetkeksi kahvilaan ennen seuraavaa näyttöä? Meillä on noin 15 minuuttia aikaa. Ehditään ottaa nopea kahvi ja pulla seuraavalla pysäkillä. Hyvä. Sitten me jaksamme taas 4 lisää näyttöä. Tervetuloa. Tämä on kaksio, noin 42 neliötä. Otatteko vastaan pohjapiirroksen? Kiitos. Anteeksi, mikä on pohjapiirros? Pohjapiirros on kuva, joka näyttää huoneiden muodon ja sijainnin ylhäältä päin. Ikään kuin katsoisi asuntoa katon läpi. Aha. Eli tämä pieni paperi näyttää, miten huoneet ovat järjestyksessä. Aivan. Kuten näette, eteinen on aika kapea, ja keittiö ja olohuone ovat hieman erikoisessa muodossa. Miksi tämä huone on noin kapea ja pitkä? Se on harvinainen muoto. Talo on vanha, ja sitä on muutettu vuosien aikana. Aikaisemmin tässä oli toinen seinä, mutta se on purettu pois. Onko asunnossa parveke? Näen täällä yhden oven, joka näyttää siltä. Kyllä, tuo on parvekkeen ovi. Parveke on pieni, mutta sinne mahtuu tuoli ja pieni pöytä. Mihin ilmansuuntaan parveke aukeaa? Parveke on länteen päin, eli iltapäivällä ja illalla siellä on aurinko. Se on tärkeä tieto. Onko naapureista yleensä paljon ääntä? Esimerkiksi yöllä. Talo on rauhallinen. Naapurit ovat enimmäkseen perheitä ja eläkeläisiä. Suomessa hiljaisuus on tärkeä asia, erityisesti yöllä. Hyvä kuulla. Onko taloyhtiössä sauna tai pyykkitupa? Hyvä kysymys. Kellarissa on yhteinen sauna ja pyykkitupa. Saunavuoron voi varata viikoittain. Sisältyykö sauna ja pyykkitupa vuokraan? Sauna kuuluu vuokraan. Pyykkituvasta menee pieni lisämaksu per käyttökerta. Kiitos. Te vastasitte kärsivällisesti kaikkiin kysymyksiimme. Eipä mitään. On hyvä,
että kysytte tarkasti. Niin molemmat tietävät, mihin sitoutuvat. Kiitos näytöstä. Me mietimme tätä ja palaamme asiaan illalla. Kiitos teille käynnistä. Mukavaa päivän jatkoa. Antti, me olemme odottaneet jo 15 minuuttia. Onko aika varmasti oikea? Kyllä on. Näyttö alkaa 1:30 ja kello on jo 1:10 1:30. Etkö voi soittaa hänelle uudelleen? Ehkä hän on myöhässä. Soitan. Tämä on jo toinen yritys. Hetki. Kuuntelen. Vastasiko hän? Ei vastaa. Puhelin soi monta kertaa, mutta vastaajaa ei tule. Tämä on outoa. Eikö hän julkaissut ilmoitusta itse? Julkaisi. Numero on ilmoituksessa. Mutta joskus näin käy. Hän on ehkä unohtanut. Tai sairaana. Tämä on minulle uutta. Olisin ajatellut, että vuokranantajat ovat aina paikalla. Yleensä ovat. Mutta inhimilliset virheet kuuluvat elämään. Inhimillinen tarkoittaa, että ihminen on vain ihminen, eikä aina täydellinen. Ymmärrän. Mutta meillä on enää yksi näyttö jäljellä. Ja minä olen jo todella väsynyt. Tiedän. Ehkä tämä on hyvä asia. Jos vuokranantaja unohtaa näytön, miten hän hoitaisi sopimusta myöhemmin? Se on totta. Vuokranantajan pitää olla luotettava. Luotettava tarkoittaa, että häneen voi luottaa. Hienosti sanottu. Mennään seuraavaan paikkaan. Se on viimeinen tämän päivän näyttö. Selvä. Toivottavasti viimeinen on edes vähän parempi kuin tämä tyhjä piha. Lähetän tälle vuokranantajalle vielä yhden tekstiviestin. Sitten unohdamme tämän ja jatkamme. Hyvä idea. Tuulotun ajan jälkeen on parasta vain mennä eteenpäin. Aivan. Etsiminen kuuluu prosessiin. Yksi epäonnistunut näyttö ei tarkoita, että koko päivä on ollut huono. Kiitos. Sinä autat minua pysymään rauhallisena. Tervetuloa! Tulkaa sisälle. Tämä on pieni, mutta lämmin koti. Kiitos. Voi, täällä on tosi kotoisaa. Minun täytyy heti sanoa, että asunto on todellisuudessa pienempi kuin kuvissa. Valokuvat saavat sen näyttämään isommalta kuin se on. Kiitos, että kerroitte tämän heti. Se on rehellistä. Minä asuin täällä itse monta vuotta. Nyt vuokraan asuntoa eteenpäin, koska muutin pienempään asuntoon kaupungin toiselle puolelle. Kuinka paljon vuokra on kuukaudessa? Vuokra on aika edullinen tämän alueen mukaan. Vesi, sähkö ja sauna sisältyvät hintaan. Sopimus on yksinkertainen ja toistaiseksi voimassa oleva. Sisältyykö sähkökin?
Se on harvinaista. Kyllä, tässä talossa on yhteinen sähkösopimus. Niin se on aina ollut. Onko taloyhtiöllä erityisiä sääntöjä? Esimerkiksi hyväksymisestä. Ei mitään monimutkaista. Minä päätän vuokralaisesta itse. Taloyhtiö ei vaadi pitkää käsittelyä. Kuinka monta hakijaa teillä on jo? Tähän mennessä noin 5. Te olette 4. ja 5. paria. Ei mitään valtavaa joukkoa. Se on hyvä uutinen. Asunto on pieni, mutta se on kaunis ja rauhallinen. Ja te olette olleet hyvin avoimia ja selkeitä koko ajan. Kiitos. Se on minusta tärkeää. Kun molemmat ymmärtävät kaiken etukäteen, niin yhteistyö sujuu paremmin. Haluaisimme hakea tätä asuntoa. Tämä tuntuu oikealta. Hyvä. Hakemuksen voi täyttää sähköpostilla tänä iltana. Lähetän teille linkin pian. Kiitos paljon ajastanne ja rehellisyydestänne. Tämä on tehnyt minuun oikein hyvän vaikutuksen. Kiitos teille. Olen iloinen, että pidätte paikasta. Kuulemme pian. Antti, hakemus on lähetetty. Kaikki kentät täytetty ja kaikki liitteet mukana. Hieno juttu. Sinä teit itse koko hakemuksen suomeksi. Olen ylpeä sinusta. Kiitos. Vielä kuukausi sitten en olisi osannut. Mutta nyt minulla on enemmän rohkeutta. Rohkeus tarkoittaa, että uskaltaa yrittää, vaikka pelottaa vähän. Se on ehkä tärkein asia, kun opettelet uutta kieltä. Olen niin väsynyt. Päivä oli pitkä ja näytöt olivat raskaita. Tiedän. Sinä jaksoit hienosti. 6 näyttöä saman päivän aikana. Ja sinä puhuit suomea melkein kaikissa. Mitä mieltä sinä olet meidän mahdollisuuksistamme? Ensimmäinen ja 3. asunto eivät ole realistisia. Mutta 6. Käpylässä on hyvä mahdollisuus. Vuokranantaja vaikutti aidolta. Niin minustakin. Hänellä oli vain noin 5 hakijaa, ei 43. Aivan. Ja hän päättää itse, ei monimutkainen taloyhtiö. Päätös voi tulla nopeasti. Kuinka kauan me yleensä odotamme vastausta? Se vaihtelee paljon. Joskus vastaus tulee samana iltana, joskus vasta muutaman päivän päästä. Sen näemme. Minä haluan vain mennä kotiin, juoda lämmintä teetä ja istua sohvalle. Tehdään juuri niin. Sinä ansaitset levon. Tänään sinä teit enemmän kuin moni suomalainenkaan tekee yhdessä päivässä. Kiitos siitä. Antti, minä olen iloinen, että teen tätä yhdessä sinun kanssasi. Samoin. Yksin tällainen päivä olisi paljon raskaampi.
Mikä on meidän pysäkki? Olen ihan unessa. Seuraava on meidän. Nouse rauhassa. Minä otan sinun reppusi. Antti, sinun puhelimesi soi. Tuntematon numero. Hetki. Minä vastaan. Antti puhelimessa. Kuka se on? Onko se vuokranantaja? Hetki. Kuuntelen. Joo, kyllä. Me kävimme näytössä tänään iltapäivällä. Antti, kerro mitä hän sanoo. Aivan. Aivan. Selvä. Ymmärrän. Joo. Antti, minun sydän hakkaa. Mitä hän sanoo? Kyllä. Se sopii. Kiitos paljon soitosta. Hyvää iltaa. Antti! Lopeta puhuminen puhelimeen ja kerro minulle nyt heti. Hyvä on. Hän soitti meille henkilökohtaisesti. Hän halusi puhua suoraan. Mitä se tarkoittaa? Onko se hyvä vai huono uutinen? Anna Lumi. Hän kertoi jotain, mitä en odottanut. Mitä? Antti, sano se ääneen. Saimmeko me sen asunnon vai emme? Se asunto, hän sanoi, että hän on jo päättänyt vuokralaisesta. Voi ei. Joku muu sai sen. Hän sanoi, että vuokralainen on jo valittu. Mutta sitten hän mainitsi yhden nimen. Anna Lumi, hän kysyy sinusta. Minusta? Mitä hän kysyi minusta? Hän kysyi, tunnetko sinä naisen nimeltä Tiina Korhonen? Ja miksi Tiina suositteli sinua jo tänä iltana puhelimessa, vaikka me emme kertoneet hänelle mitään?